Pohjois-Savon opisto toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi tänne Koivumäelle! Meillä voit opiskella ammatillisessa koulutuksessa kasvatus- ja ohjausalan perustutkinnon. Meidän erityisiä vahvuuksia on viittomakieli sekä puhetta tukevat ja korvaavat kommunikointikeinot. Ja aikuisten perusopetuksessa voi suorittaa peruskoulun opintoja. Lisäksi tarjoamme laajennettuun oppivelvollisuuteen uutta lukuvuoden mittaista koulutusta opistovuosioppivelvollisille. Kun haluat opiskella ja kehittää osaamistasi, suunnittelemme opinnot kanssasi. Saat henkilökohtaista ohjausta ja tukea opettajiltamme, ohjaajiltamme sekä ystävällisen palvelun koko henkilökunnalta. Opintotoimisto palvelee sinua käytännön asioissa. Tutustutaanpa sitten opiston tiloihin ja palveluihin. Ensimmäiseksi haluan esitellä teille ravintola Koivukokin, jossa tarjotaan maukasta ja ravitsevaa ruokaa. Opiston opiskelijoilla on mahdollisuus majoittua Kallaveden rannalla sijaitsevassa opiston vastaremontoidussa asuntolassa. Opiskelijoiden käytössä on yhteiset oleskelutilat. Asuntolaisten toimintaa ohjaavat ja tukevat 2 ohjaajaa. Opiston tiloja voi vuokrata majoituskäytön kertaluonteiseen yöpymiseen ja leiritoimintaan. Asuntolaisilla on käytössä oma laituri järven rannalla.